Tatsuk. Ei mitään jalka. Hienoa, pikku toadräki siitä. Ei! Mitä Okei. Mä tein mun ensimmäisen HUT-videon täällä kanavalla 17.10.2023. Se oli vielä NR24 ja siitä hetkestä eteenpäin mä oon dominoinut HUTia. Tuhonnut porukkaa ykkösdivarissa, tehnyt hienoja maaleja, tehnyt Suomi-jengin, joulupukiin käynyt dominoimassa. Mutta yhtä juttua mä en oo saanut täällä ikinä tehtyä, nimittäin pelattua täydellistä 20-0 tulosta HUTin vaikeimmassa pelimuodossa, eli HUT-mestareissa. Joten mä asetin itselleni tavoitteen. Mä pelaan HUT-mestarit 4 viikkona putkeen, ja jos mä häviin pelinkin, mä siirryn suoraan seuraavaan viikkoon ja seuraavaan yritykseen. Tää on myös mun viimeinen mahdollisuus saada 20-0 tulos tänä vuonna, koska tän haasteen jälkeen Suomi-jengi tekee paluun ja sillä joukkueella ei ole realistinen tavoite saada 20 voittoa. Ensimmäiset 3 viikkoa oli meille vaikeita. Yritykset lopputuloksiin 2-0, 10-0 ja 10-0. Mutta mä olin luottavainen lähtiessä viimeiseen viikkoon, nimittäin joukkuetta ja omaa peliä on saanut tässä viikkojen edetessä parannettua. Tässä on joukkueen esittely. Ykköskentässä Team of the Season Nathan McKinnon ja Nikita Kucherov ja keskellä Take Thompson. Kakkoskentässä 95 Ovechkin, jonka sai haasteiden kautta ilmaiseksi, Joe Sakic ja Brady Tkachuk. Kolmoskentässä Dylan Larkin, Mario Lemieux ja paras hintalaatu suhdekortti koko HUTissa Unger Sörym. Neloskentässä Mark Stone, Henrik Zetterberg ja Nico Hischier. Pakistossa Cale Makar, Thomas Harley, Shea Weber ja Owen Power sekä Sider ja Pionk. Maalissa 90 Ottinger. Tästä se alkaa mun viimeinen 20-0 yritys tässä NRissä, kaikki tai ei mitään. Me annettiin saman tien kaikille myrskyvaroitus, mihin minä ja tää joukkue kykenee. 4 maalia ekaan erään oli vastustajalle liikaa, seuraavassa pelissä saatiin myös kova startti. Hienoa! Take Thompson ei oo turhaa ykköskääntässä, tärkeä maali. Mutta vastustaja rupes hallitsee peli tän jälkeen, meillä on onneksi maalivahti. Hieno Ottinger. Toi Ottinger on ollut ihan sairas. Kannatti käyttää 100 tonnia oikeesti maalivahtia. Tuolla on tullut semmosia seivejä, että en oo kyllä ennen saanut. Hyvä Ottinger. Vitsi, toi Ottinger on kärrännyt mua tässä pelissä. Nyt täytyy olla rehellinen. What the hell? Ai, kaikkien sen paikkojen jälkeen toi menee sisään. Lopulta se maali sieltä tuli. Kuitenkin 3. erän alkuun Brady Tkachuk iskee meidät johtoon maali eestä. Ja sen jälkeen... Hyvä puolustus. Annetaan vähän se takaviisto silleen, kun se syöttää, niin isketään kiinni. Ja nyt on maalissa rystypakotus. Aina toimi. Vuodesta nakkia muusi. Kämme holdi rysty ja häkissä. Opetelkaa toi. Ja jokaisella pitäisi löytyä oma Unger Sörym teidän HUT-joukkueesta. Tää Unger Sörym on ihan sairas. Siinä on syy, miksi tää äijä on 87 overalli mun kapteeni. Ihan järjetön kaveri. 3. peli oli täyttä dominanssia. Nathan McKinnon pisti verkot tötterölle ja haki voiton himaan. Seuraava matsi on Suomi Boy 88 vastaan, joka tuntuu tulevan vastaan jokaisessa HUT-videossa. Pelin alkuun meillä oli taas ongelmia, mutta huomasin, että olin valinnut oikein veskarin maaliin. Siis tän yhden veskarinko se vaati tänne maaliin. Ei tolle voi tehdä maalia tolle äijälle. Ja joukkueen kapteeni siirtää meidät 1-0 johtoon. Unger Sörym, siellä se on joukkueen kapteeni. Kun jengi tarvitsee ratkaisijaa, niin sieltä se tulee. Peli oli 1-0 3. erässä. Kyllä tässä molemmat on paikkoja luonut, mutta maalinteko on ollut kummallekin vaikeeta, kunnes... No nyt se meni sitten. Voi persee. Varmaan moni luulee, että mä oon vitsaillut ton Unger Sörmin kanssa, mutta uskotteko jo? Siis Unger Sörm, miten se on aina tää sama äijä? Miten se on joka kerta tää sama äijä, kun mä tarviin maali? Peli on 2-2, 6 minuuttia kellossa. Brady Tkachukin maali edus presence on kuitenkin liikaa, ja tällä maalilla 4. pelistä voitto. Vaikka voitosta voittoon ollaan menty tähän asti, niin pelillisesti pitäis kyllä pystyä parantamaan. Fakta on se, että ei voi joka peli mennä näin tiukille, jos realistisesti siihen 20-0 pyrkii. Seuraavat 4 peliä näytti enemmän taas siltä, miltä pitääkin, nimittäin kaikista selvät voitot, tässä hienommat maalit näissä peleissä. Hienoa. Brady Tkachuk on kyllä ottanut jengin reppuselkää, täytyy sanoa. Kucherov. Hyvä puolustus. Sitten mennään. Sideri. Hetkinen. Sider ettei häkkiä vielä tässä jengissä.
Kyllä! No nyt tekee. Tärkeä maali Moritz Seider. Oli hassu. Ungersörm. On se kova äijä. Joukkueen kapteeni. Saat kiekon pois. Kakucherov. Pelissä 9 on vastassa Jetsu 28. Paperilla kovin haastaja tähän mennessä. Meillä on kuitenkin täys buuki päällä. Ja päivän sana on... Kyllä! Ja Pionkkihan se paina. Kyllä! Hyvin nyt nollataan kyllä vihu. Ja sit vaan Hana. Hameen välistä. Kyllä! Larkki vaan menee. Hieno maali 3-0. Let's go. Kutsch. Vaikka ensimmäinen peli Jetsuun vastaan olikin selkeä voitto, sieltä kaveri tuli taas haastaa ja selkeästi oli läksyt tehty. Ja vähän tuuri ohjuri, ei voi mitään. Tää aina paha, kun vähän parempi vihu tekee ekan maali. Hieno! Terve mikä maltti, löytyi se rako sieltä. Jetsun ensimmäinen ei kuitenkaan paljon painanut, nimittäin siitä toinen, siitä kolmas ja siitä mun 4. maali. Tämähän on yhtä helppo, niin kuin ekakin. Vai? Tosi Noniin. Se yrittää puhua ja pelaa samaan aikaan. No, sieltä Jetsu kaventaa McKinnonilla. Ja hetkeä myöhemmin. Ei vitsi mä en päässyt eteen. Nyt pitää ottaa fokusi tähän peliin. Ottinger ottaa vielä ihan mammuttikopin omassa maalissa toisen erän loppuun. Nyt pitää herätä. Mä haluan kertoa teille vähän mun taktiikkamuutoksesta, minkä mä oon tehnyt SM-kisojen jälkeen, missä mua rankastiin vastahyökkäyksistä jatkuvasti. Mä oon ruvennut pelaa 1-4 trappia, mut kuitenkin pienellä paineella. Eli näissä tilanteissa, kun menetän kiekon, mun botit ottaa enempi suoraan alaspäin täyden karvauksen sijasta, mitä mä oon tehnyt koko vuoden. Mä yritän kuitenkin itse antaa vähän painetta aina, ettei mene liian passiiviseksi, mutta tää on ainakin vähän auttanut omaan puolustuspelaamiseen. Se kyllä tarkoittaa myös, että joka pelissä vastustajat saa enemmän kiekkokontrollia, mitä yleensä mua vastaa, mutta tällä hetkellä mä otan mieluummin sen, kun vastustajien ilmaiset maalit vastahyökkäyksistä. Tätä matsia on enää 2 minuuttia jäljellä, ja ei saatanaa. Joo. Jetsu tehnyt 3 putkeen tässä matsissa, mutta ei haittaa. Seuraava ratkaisee. Puhuin just tästä mun keskialue-pelaamisesta, ja tällä voi yllättää. Täydellinen paine säkikiltä. Pieni kaarros, niin saa otettua takaviiston mukaan. Tatchuk ei tee. Tilanne kuitenkin jatkuu. Ei oo totta! Mitä? Miten ei Tatchuk tee tosta? Perkele. Tatchuk vilttii. 15 sekuntia jäljellä ja aivan katastrofimenetys. Ja ei tässä voi mitään muuta kuin vetää Jetsun McKinnonilta jalat alta. Jatkoajalle mennään. Ja jäähy pitäisi alkuun tappaa. Saan kuitenkin pelin AV-lakin Jetsun päähän. Ja siellä sorrutaan myös rikkomaan. 4-4, kun tää ratkee. Kalo! Ei lopu tähän vielä. Ei lopu tähän. Chatti antaa negatiivista, mutta ei haittaa. Nää hoidetaan. Seuraavan matsin alussa oli kiva nähdä, että Tatsukkikin osuu tolppien väliin. Mut hei, nyt ollaan puolen väliin yli Champsissa. 10-0. Nää pelit vaan pahenee tästä. Todennäköisesti. Pitää pelaa ja Tatsukan pelaa. Ja antakaa mä kerron teille mun ykkösen sentteristä, Take Thompsonista. Kattokaa mikä riisto sinisellä. Vähän hidas irtokiekkoa, mutta isolla mailalla tikkari pois. Pikku persesuojaus tohon noin. Ja kiekkorystylä tyhjii. Kaunis pelaaja, ei voi muuta sanoa. Take teki vielä toisensa 3. erässä ja se riitti vihulle. On siis vittuilee mulle nykyään, että mä en osaa pelaa. Se on vähän ärsyttävää. Se niinku, siis oikeasti joka viikko kun mä oon tehnyt tän tuleeko 20-0, niin, tai siis 20, vain 20-0 kelpaa. Aina kun mä menen ylös tulee, tää on vastaus. Hävisikö se jo? Sitten sä oot silleen, okei, hei, kiva. Kiva support. No ei noin yleensä kauaa kestä. Jees. Silloin kun mä tapasin sut, niin sä et hävinnyt ikinä. No niin. Mistäkään johtuu? Perkele. Liskoilija. Hei, mulla oli
Maalin peli tätä ajaa vastaan viime viikolla. Seuraava peli oli Liskoilija vastaan, jonka kanssa on myös ollut välillä tiukkoi matsei, mut ei tällä kertaa. Nimittäin jos kiekot näin jo pomppiikin mulle, niin minkä sen 20-0 voi estää? Ja sieltä löytyi Säkik. Hieno maltti. Let's go, äijät. Hieno! Come on! Nyt on kokkausmode päällä vähän. Kokkataan? Mitä me kokataan? Kolmannessa erässä Brady Tkachuk ja 7-3 oli Liskoilijalle liikaa. Peli 13 oli yllättäen nihkeä. Kaverilla oli omalla siniviivalla melkoinen Kiinan muuritrappi vastassa. Kaveri pudottaa 1-3 ja saa YV:llä. Trappi ei riittänyt, nimittäin Joe Säkik isänä elkein 3-2 ja joukkueen kapteeni tuli ratkaiseen matsin. Siis mulla tulisi mieli vaan olla tässä oikeasti loppupelissä. Yngersöyrym! 14 peli oli outo. Tein 2-1 maalin ekas erässä ja vastustaja lähti pois. Okei. Otetaan vastaan. Aha, okei. 14-0. Is it time now for you To get 20-0. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. Pelissä 15 kävi jotain järkyttävää. Alkuun kaikki on normaalia. Kiekko on häkissä, nimenomaan vastustaja häkissä. Johdan toisella erätaululla 7-2. Ja Megan Bia Bros kaudessa 2034. Ja siellä on. Älä jaksa! Lähtikö tää pois? Eikä tää lagannut. Kai mä sain voiton tästä nyt. Please. Ei jumalauta, tai antanut mulle voittoa tästä. Niin kuin kuulette, mä oon erittäin hereillä, mitä just tapahtuu. NR joskus harvoin luuppaa näihin aloituksiin, jonka jälkeen käytännössä joka kerta peli katkeaa, eikä siitä jää mitään merkintää. Ja niin kävi nyt. Nyt meni kyllä vähän maku. Ei auta, pitäisi olla 15 voittoa, mutta nyt mennään uudestaan peliin numero 15. Mun vastustaja puolusti erittäin aggressiivisesti, ja mä näytän teille, miten näitä herroja vastaan kannattaa pelata. Tässä tulee varmaan päälle. Tohon noista tulee heti päälle, sit mä tälätyn keskellä. Noin. Pitää vaan pitää kiekko liikkeessä. Niin mä tuun tekemään 1000 maalia tässä pelissä. Jos te tiedätte, että vastustaja tulee aina päälle, ensinnäkin pitäkää kiekko liikkeessä, se on tärkeintä, mutta syötöt on tärkeää myös ajoittaa oikein. Ennakoikaa, mitä tulee tapahtumaan jo ennen kuin syötät. Sä tiedät, että vastustaja tulee päälle, eikö niin? Silloin olkaa jo syöttönappi pohjas heti, kun saatte kiekon, ja olkaa valmiin laittaa kiekko seuraavalle vapaalle äijälle. Kuulostaa helpolta, ja sitä se onkin, kun te saatte näihin vastustajien tatsia, niin te myös rakastatte tällaista pelityyliä vastaan pelaamista. Tästä pelistä taas luovutusvoitto kotiin, ja enää on 5 voittoa jäljellä. Seuraava vastustaja laittoi meidät kuitenkin tähän mennessä tämän champsien pahimpaan paikkaan. Okei, nyt tuli hikinen vihu. Fokus alusta asti. Tuo oli ihan oma hassi. Mä olisin saanut kyllä ton blokattua, mutta mä liikuin just oikealle tosta vetolinjasta. Sharp. Hyvä kortti Sharpista. Ei. Okei, ja Ovechkin laittaa omi. Nyt on kyllä... Nyt oli ihan katastrofistartti. Terve. 0-2 perässä. Mutta jos te luulette, että mä kaadun näin helposti, te ette vielä tunne mua. Mä oon kuitenkin viimeisiin peleihin laittanut rotsikin päälle. Come on, tärkeä maali, pelis mukana. Ohjuri. Kyllä! On se! Hyvä pyörittää, mutta välillä pitää vaan heittää paskaa luukulle ja kiekko on häkissä. Big boys need to be big boys. Ykköskenttä, big boys. Tage Thompson. Vastustaja tuli myös jotain mussuttaa ohjureista mun livestream-chattiin. Love tips. Hei, it's open. Kaveri tulee valittaa tänne ohjureista. Mailat kuriin. Siellä on huomaa, tulee jo heittää kommenttia mun ohjurista tänne chattiin. Huomaa, että käy vähän kuumana. Ei voi mennä siitä. Sitä mä ymmärrän, että sä tuut valittaa tänne ohjurista, mut sit sä niinku ite haet tommosta, tiiäksä, nollakulma bugipaskaa. Niin onks toi sit niinku, toi on niinku hyvä maali. Päästään vaan johtoon, niin sitten kyllä kaikki hyvin. Ja sieltä Take Thompson! On se isäntä, ykkösen sentteri.
Ois vihu selkärako katkenut kyllä siihen. Hyvä save Ottingen. Oho. Kato, yritti taklaa Weberinille sitä selälle. Vitsi tää Weber on äijä. Ja Stone on poikittain siellä. Säkik. Kaartelee, kiertelee. Kyllä! Kolmannes eräs oli pieni säikähdys, nimittäin vihu kavens 3-4 ja saa vielä aivan avotontin, mutta onneksi ajoittaa vedon punaisella. Thomas Harleylle kuitenkin riitti tää pelleily. Kyllä! Thomas Harley. Puolustava pakki ja sniperi. Tärkeä maalia. Let's go. Potaatti! Älä jaksa! Potaatti voitti mut viime viikolla, kun mä olin joku 13 ja 14 jotain tämmöstä. Mä oon vaan roostannut Potattia viimeisen viikossa. Jätkä tulee varmaan niinku tosi vihaisen peleillä. Se oli niinku ihan katastrofi se peli niinku iteltä, mikä mä hävisin eilen. Tai viime viikolla. En antanut krediittiä Potatille. Nyt se tulee vihasen. Siinä oli hyvin pohjustettu matsi valmiiksi. Olin siis edellisellä viikolla hävinnyt tälle herralle, mutta Thomas Harley jatkaa siitä, mihin jäi viime pelissä. Harley on takiksella! On se! Siis Harleysta on tullut semmonen maalitekijä. Potaatti kuitenkin tasotti viivatillikalla, mutta sitten me laitettiin korkeampaa vaihdetta sisään. Ihan väärä osoite. Kyllä! Nathan McKinnon. Vähän meni väärälle äijälle se eka syöttö, mutta ei haittaa. McKinnon paino. Tärkeä maali pois. Harmi, kun ei jalka olisi läpäri. No ihan pikku suojaus ilman energiaa. Terve. Nyt vietiin kyllä Potaattia, kun märkää lakanaa tonne noin. Kolme peliä jäljellä. Potaatille ei toi äskeinen peli vielä riittänyt. Potaatilla jää selkeästi hampaankoloa ja turhaan kaveri nyt luuli, että pystyy haastaa. Nimittäin tää saattoi olla jopa mun dominoivin peli tähän asti. On vaan vaikeuksia saada kiekko maaliin. Siis siellä se on mahalle ja se luongo. Ja siellä... Mitä? Se kick! Come on! Neloskenttä, ota siitä. Tää pitäis olla 5-0 tää peli jo. Ja lisää tulee. Hyvä jätkä! Ja onks tää on muuttanut jotain puolustuksia? Nyt se on niinku jotenkin vielä passiivisempi. Siis tää on niin yhtä päätä kuin voi peli olla. Hyvä jätkä! Come on! Kucherov! Kolmannessa erässä 4-0 ja se on siinä. No niin hei, ei mitään, 18. 2 peliä äijät. Siis 2. Pelissä 19 vastasi Jetsu 3. kertaa näissä champseissa. Edellinen meni kuitenkin jatkoajalle. Mulla on vaan nyt fiilis, että kyllä se 20-0 tulee. Peli toimii ja pomputkin on seurannut mua. Kaikki onnistuu. Ja sieltä! Nätti syöt. Vähän kävi tuuri, meni veskan kautta, mutta oli hyvä haku siltä. Ja sit mennä. Kyllä! Mä tiesin, että se menee tohon. Siis toi oikeesti 2-1. Tää on vinkki ihan kaiken tasoisille pelaajille. Sä feikkaat ton kämmenen. Joko porukka luulee, että sä vedät tosta, tai sit tosta luulee, että mä syötän Kutseroville, tiiäksä. Sitten se vähän laittaa ton pakin epäröimään, että laittaako sen, meneekö se nyt tosta eestä. Ja sit sä laitat ihan lopus rystyleen takissa. Aina toimii. Ja sit jos vihu ylireagoi sen rysty, niin sit sä vaan laitat sinne kämmenellä syötön tai vedät ite tosta. Tai... Ja no, ja Tage! Se on pelipaketissa. Come on boys! 19! Rutiinivoitto ja kuvitelkaa. Ilman sitä bugia pelissä 15. Meillä olisi se 20-0 jo ja rank 1 paketissa, mutta ei. Paperilla lukee vielä 19, joten nyt kaikki kulminoituu tähän peliin. Viimeinen peli, 19-0 taulussa. Petri, tuu nyt ite kertoo. No me halutaan tätä tänään niin paljon, me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Ei me muuteta mitään. Voitto tai kuolema. Vastassa on Konsuk, joka voi olla teille tuttu tästä HUT-videosta. Mä annan teidän nauttia tästä matsista ilman mun selostusta.
kaikki tietää, mitä on pelissä. Noniin, fokus. Tää nyt on vähän paha, kun mä joudun ottaa niin kauan, mutta... Ei jumalauta. No, fokus! Nyt ei oltu kyllä yhtään valmiita tähän peliin alkuun. Ja kyllä hikisyyslevelit niin maksimissa, että... Mitä?! Ei kasi tee tosta. Mene sinne! Mitä? No ihan hyvä startti oli kyllä. No se eka vaihtoa lasketa. Niin. Oi jumalauta, mikä startti nyt. Kamo! Neloskenttä, ollut klutsi siis koko champsin. Tää on tehnyt mulle ihan siis törkeen isoja maaleita neloskenttä. Oli hyvin pelattu. Nelosta vaan aski. Hyvä jätkä! Mitä?! Okei! No älä nyt jauha paskaa. No, jos puhutaan maalipaikoista, niin ei ehkä pitäisi olla 2-1 tää peli, mutta... Eteenpäin, eteenpäin. Siis ihan oikeesti, kuinka monta paikkaa tässä erässä? Oli kyllä vähän määrästä se eka maali, mä annan se jotenkin niin ilmaiseksi. Mut niinku ylipäätäänhän oli ihan hyvä peli. Siis silleen niinku, että... 5 vetoa ja kaikki on huipputontteja. No, kohta vois mennä. No, sain mäkin save, hyvä. Voitti. Mikä? Come on! Anna vaan! Sieltä vähän poppi kuuluu asiaa. Iso. Jäi kun pääsän alla tosta. Come on, Marjoja! Pikku poachek feikki siihen ja takas vaan ja vihu burgeroi aivan täysin. Nyt on kyllä niin pienestä kiinni, että... Tolpas. No mä siis luon jatkuvasti maalitontteet. Oli vähän huono toi YV, mutta peli on kyllä ihan hyvä. Big boys need to be big boys. Neloskenttä millä paskalla ihan sama. Paska otetaan vastaan. Mut me syödään se paska, ei se mitään. Me otetaan se paska. Syödään Me otetaan paskaa se ja paska ja mennään eteenpäin. Hanaa vaan. Oli kyllä ihan ansaittu jo. On tossa tonttia ollut. Mark Stone! Pelle. Heiskasen levyks vetäjä. Miksi se säkin ei tullut esiin sieltä? Mä jotenkin yritin ajoittaa tonne, että se just leikkaa siihen. No vähän huono. Mut hei! Johto. Siis tää on ihan meidän peli. Pitää vaan hoitaa. Syöttö. Ottinger! Jumala! Just oli keskellä one-timeri, ihan varma maal. No niin. Analla vaan sieltä. Noi speedster kortit. Ei vittu, mä syötin ohi.
otti hyvän manuveskan kyllä. Ei vittu ratkea tämmösen. Ottinger, jumala. Sitten oli kyllä burgerointia lopussa. No, tän takia on veskari. Maalista poikki. 20-0. Tää on se tarina. Pomppii kyllä niin paljon kiekkoa, että... Mitä Ovechkin vetää ohi kiekosta? Okei. Okay. Ei! Mitä f***a? Okei. Oli kyllä tontti. Tosi maatilma pelaan, siis tää äijä hätiköi tosi paljon, mä yritän vaan saada sen täydellisen tontin. Pari paikkaa oli, ehkä vähän vois vetää viivasta ehkä, mutta mä en nyt ehkä luota, että se viivaveto menee. Tuntuu, että saa parempaakin. Ehkä pitäis painaa yksi tillikka. Ei vittu, mä saatan räkipusta. No, ei voi mitään. Ei voi mitään. Ai. Miksi tässä NRissä on ominaisuus, että sä pidät 2 minuuttia kiekkoa keskialueella, peliminuuttia, niin sun pelaajat rupee liikkuu kuin tervassa? Mikä järki EA? En mä nyt aikaa yritä pelaa, kun mä yritän vaan päästä alueelle. Ovechkin tyhjä maali kiekosta ohi. Take Thompson eteen. Ihan sama. Ihan. Tää unelma siirtyy nyt Suomi-jengin vastuulle.